Joo, mä sain mun kaverikseni sellaisen iäkkään rouvan ja oli kyllä tosi mukava jutella tämän rouvan kanssa ja hänellä on tosi hyvä huumorintaju. Juteltiin molempien elämän tarinat siinä automatkalla, joku me ajettiin sinne kahville ja sitten sit siellä kahvillakin juteltiin ja mietittiin, mitä me voitaisiin tässä kevään mittaan sitten tehdä uusia juttuja, kun me tavataan. Ja sitten kun mä heitin hänet kotiin, niin hän vielä pyysi kylään, että tuletko vielä istumaan hetkeksi. Mä ajattelin, että kyllä mä tuun. Ja sitten siellä katsottiin lastenkuvat ja lastenkuvat. Ja et kaiken kaikkiaan se meni tosi hienosti ja mulle tuli tosi hyvä mieli. Ja varsinkin kun mä näin, kun tälle rouvallekin tuli tosi hyvä mieli. Ja hän oikein halas lähteissä ja meillä oli tosi hauskaa. Ja se ei tosiaan, niin ei sen tarvi olla sen kummosempaa. Ollaan yhdessä ja jutellaan ja tehdään mitä päähän pälkähtää, mikä tuntuu hyvältä sinä päivänä just. Kyllä jatkoa tulee.